Jeesus, sinä huomaat meistä jokaisen. Epäilevät tuomaan tunnet parhaiten. Ei aina usko kestä, Herraa rukoilen, uupumasta estä, yksin jaksaken. Jeesus, sinä tiedät kaikki harhat tien, silti meitä siedät. Varjelet ja viet, ei oma voima riitä oikein elämään. Usko alkaa siitä, käsisi kun jää. Kulje vierelläni, suuri Jumala. Tyhjä sisimpäni kaipaa sinua. Vain vapahtajan suojaan annan itseni. Katson uskon luojaan uupuessani. Etsijänä kuuntelemaan jään, aina sulta kysyn, tiedän matkan pään. Saan armoon luottaa yhä, kesken eräinen. Kiitos Herra pyhä, pian kaikkinen. Tervetuloa hetkeksi Raamatun äärelle. Tänään meidän seuralaisenamme on epäily. Juuri äsken kuulussa virressä meitä ihmisiä kuvattiin sanaparilla epäilevät tuomaat. Elämässä on monenlaisia epäilyksen hetkiä. Epäilen asioita esimerkiksi silloin, kun en näe konkreettista todistusta siitä tai erityisesti epäilen Jumalan olemassaoloa silloin, kun elämässäni on vaikeita asioita ja tapahtumia. Joskus saatan epäillä myös, vaikka tiedän tietäväni ja uskovani. Epäilen silloin, kun en näe. Tämä tuo mieleen tutun Raamatun kertomuksen epäilevästä Tuomaasta. Johanneksen evankeliumin luvusta 20. Samana päivänä, viikon ensimmäisenä, opetuslapset olivat illalla koolla lukittujen ovien takana, sillä he pelkäsivät juutalaisia. Yhtäkkiä Jeesus seisoi heidän keskellään ja sanoi, rauha teille. Tämän sanottua hän näytti kätensä ja kylkensä. Ilo valtasi opetuslapset, kun he näkivät Herran. Jeesus sanoi uudelleen, rauha teille. Niin kuin Isä on lähettänyt minut, niin lähetän minä teidät. Sanottuaan tämän hän puhalsi heitä kohti ja sanoi, ottakaa pyhä henki. Jolle te annatte synnit anteeksi, hänelle ne ovat anteeksi annetut. Jolta te kiellätte anteeksi annon, hän ei saa syntejään anteeksi. Yksi 12 opetuslapsesta, Tuomas, josta käytettiin myös nimeä Didymos, ei ollut muiden joukossa, kun Jeesus tuli. Toiset opetuslapset kertoivat hänelle, me näimme Herran. Mutta Tuomas sanoi, en usko. Jos en itse näe naulan jälkiä hänen käsissään ja pistä sormeani niihin, ja jos en pistä kättäni hänen kylkeensä, minä en usko. Viikon kuluttua Jeesuksen opetuslapset olivat taas koolla, ja Tuomas oli toisten joukossa. Ovet olivat lukossa, mutta yhtäkkiä Jeesus seisoi heidän keskellään ja sanoi, rauha teille. Sitten hän sanoi Tuomaalle,
ojenna sormesi, tässä ovat käteni. Ojenna kätesi ja pistä se kylkeeni. Älä ole epäuskoinen, vaan usko. Silloin Tuomas sanoi, minun Herran ja Jumalani. Jeesus sanoi hänelle, sinä uskot, koska sait nähdä minut. Autuaita ne, jotka uskovat, vaikka eivät näe. Monia muitakin tunnustekoja Jeesus teki opetuslastensa nähden, mutta niistä ei ole kerrottu tässä kirjassa. Tämä on kirjoitettu siksi, että te uskoisitte Jeesuksen olevan Kristus, Jumalan poika, ja että teillä, kun uskotte, olisi elämä hänen nimensä tähden. Tässä evankeliumin kohdassa meille kerrotaan opetuslapsesta, tuon virrenkin sanoissa esiintyvästä epäilevästä Tuomaasta, joka oli kuullut sanan Jeesuksen ylösnousemuksesta, mutta halusi silti todentaa sen kouriin tuntuvalla tavalla. Jos en itse näe naulan jälkiä hänen käsissään ja pistä sormeani niihin, ja jos en pistä kättä hänen kylkeensä, minä en usko. Tässä Tuomaan sanomassa, jossa usko mainitaan ilman kohdetta, on kyse ylösnousemususkosta, jollaisena kristinusko syntyi. Evankeliumikertomuksessa pääsiäinen jatkui, ja ensimmäisen pääsiäisen jälkeisenä sunnuntaina opetuslapset eivät olleetkaan enää peloissaan, vaan ilo ja rauha vallitsivat. Evankeliumi mainitsee kuitenkin talon lukitut ovet, jotta tuo Jeesuksen ilmestymisen tapa olisi yhtä ihmeellinen kuin varsinaisena pääsiäisenä. Tälläkin kerralla Jeesus yhtäkkiä seisoo opetuslasten keskellä ja sanoo samoin kuin ensimmäisellä kerralla, rauha teille. Tässä hetkessä Jeesus ei kuitenkaan ainoastaan näytä käsiään ja kylkeään, vaan käskee Tuomasta panemaan sormensa hänen käsiensä ja kylkiensä haavojen jälkiin. Sen voimakkaammin ei oikeastaan voi ilmaista sitä, että ylösnoussut Jeesus oli sama henkilö, joka ristiinnaulittunakin kuoli. Jeesuksen käsky Tuomaalle, älä ole epäuskoinen, vaan usko, tarkoittaa uskovaksi omistautumista. Tuomas uskoi koskematta Jeesusta, pistämättä sormia hänen haavojensa kohtiin. Tuomaan hahmon kautta evankelista Johannes antaa kasvot epäilyn teemalle. Jeesus sanoo Tuomaalle, että sinä uskot, koska sait nähdä minut. Autuaita ne, jotka uskovat, vaikka eivät näe. Ilman uskoa niin ihmeet kuin silminnäkijöidenkin todistukset jäävät kuolleiksi kirjaimiksi. Tuomas uskoi vasta, kun oli itse kohdannut Herransa ja Jumalansa. Se osoittaa sen, että epäilyssään Jumalaa kohti hapuileva ihminen ei voi itse synnyttää uskoa. Ainoastaan Jumala voi synnyttää uskon ja ylläpitää sitä. Martti Luther sanoo, että usko on luottamusta asiaan, jota emme näe. Eli Kristukseen, joka on täydellisesti ymmärryksen näkökyvyn saavuttamattomissa, mutta joka kuitenkin on läsnä. Mutta tapa, jolla hän on läsnä, ei ole ymmärrettävissä, sillä asiassa vallitsee pimeys. Missä vain on sydämen todellinen luottamus, siellä Kristus on läsnä itse tuossa pimeydessä ja uskossa. Usko on ennen kaikkea sydämen, ei järjen asia. Sydän kokee Jumalan, ei järki. Uskon olemus on Jumalan kokeminen sydämellä eikä järjellä. Me emme tunne totuutta yksin järjellämme, vaan aina myös sydämellämme ja sydämellä on perusteensa, joita järki ei tunne. Epäilys sitä vastoin on kärsimys, kipu ja heikkous, joka
aika ajoin valtaa uskon. Epäilyjen hetki voi olla milloin tuskallinen, milloin tuskattomampi, milloin pitkä ja milloin lyhyempi. Mutta jos me suostumme näkemään sen kärsimykseksi, joka pannaan meidän kannettavaksemme, silloin siltä katkeaa sen ahdistusta ja hämmennystä aiheuttava kärki. Kari Kuula kuvaa kirjassaan uskon iloon ihmisen epäilyä hienolla tavalla. Ihminen kohtaa elämässään joskus jotain sellaista, joka pakottaa vakuuttumaan siitä, että Jumala on ja että hän on puuttunut tapahtumien kulkuun. Se voi olla ulkoinen ihme tai sisäinen kokemus taivaan läsnäolosta. Suurinkin ihme jättää silti tilaa epäilylle. Pääsiäisen jälkeen Jeesus näyttäytyi opetuslapsilleen ylösnouseena Herrana, ja silti, kuten kuulimme, jotkut epäilivät. Edes ristiin naulitun, kuolleen ja haudatun Jeesuksen kiistaton ylösnousemus ei vakuuttanut heitä. Jokin järjen tai tunteen ääni laittoi vastaan. Ei tämä ole mahdollista. Näen hänet, mutta en tiedä mitä ajatella. Tuon puoleisen todellisuuden hyväksyminen on vaikeaa. Olemme niin tottuneita maailmaamme tässä ja nyt, että ajattelemme sen olevan ainoa mahdollinen todellisuus. Jumalaa uskoessaan ihminen siis ylittää lähtökohtansa. On vaikea tarttua sellaiseen, mitä ei näe. Luonnolliset aistimme tavoittavat tämän puoleisen maailman, kuten maun, tuoksun, valon ja kosketuksen, kun taas uskon aistilla aavistetaan tuon puoleinen Jumalan todellisuus. Kari Kuulan sanoin, näkymättömään tarttuminen on vaikeaa. Siksi uskon seuralaisena kulkee epäily. Epäilevä osaa tunnistaa heikkoutensa, mutta haluaa tarttua Jumalaan. Jeesus ei odota opetuslapsiltaan uskon varmuutta, sillä ajatuksia ja tunteita ei voi pakottaa. Siksi usko syntyy sydämessä, paikassa, joka symboloi ihmisen tahtoa ja sisäistä suuntaa. Elämässäni epäilen usein myös silloin, kun olen keskellä vaikeita tilanteita. Ahdistuneesta isästä kerrotaan Markuksen 9. luvussa. Palatessaan muiden luo, Jeesus ja 3 opetuslasta näkivät heidän ympärillään suuren ihmisjoukon ja myös lain opettajia, jotka väittelivät opetuslasten kanssa. Jeesuksen nähdessään kaikki joutuivat hämmingin valtaan. He riensivät hänen luokseen ja tervehtivät häntä. Jeesus kysyi heiltä, mikä väittely täällä on. Eräs mies väkijoukosta vastasi hänelle, opettaja, minä toin poikani sinun luoksesi. Hänessä on mykkähenki. Se ottaa hänet valtaansa missä vain. Se paiskaa hänet maahan ja hän kuolaa ja kiristelee hampaitaan. Ja menee aivan jäykäksi. Pyysin, että opetuslapsesi ajaisivat hengen pois, mutta ei heistä ollut siihen. Silloin Jeesus sanoi heille, voi tätä epäuskoista sukupolvea. Kuinka kauan minun on vielä oltava teidän keskuudessanne? Kuinka kauan minun pitää kestää teitä? Tuokaa poika minun luokseni. He toivat pojan Jeesuksen luo. Jeesuksen nähdessään henki heti kouristi poikaa ja tämä kaatui, kieriskeli maassa ja kuolasi. Jeesus kysyi pojan isältä, kuinka kauan hänellä on ollut tämä vaiva. Pienestä pitäen mies vastasi. Henki on monet kerrat kaatanut hänet, jopa tulee ja veteen, jotta saisi hänet tapetuksi. Sääli meitä ja auta. Jos sinä jotakin voit. Jos voit, vastasi Jeesus. Kaikki on mahdollista sille, joka uskoo.
Silloin pojan isä heti huusi, minä uskon, auta minua epäuskossani. Kun Jeesus näki, että väkeä tuli aina vain lisää, hän käski saastaista henkeä sanoen, mykkä ja kuuro henki, minä käsken sinua, lähde pojasta, äläkä enää mene häneen. Henki huusi, kouristi poikaa rajusti ja lähti hänestä. Poika jäi makaamaan elottoman näköisenä ja monet sanoivatkin, nyt hän kuoli. Mutta Jeesus tarttui häntä kädestä ja auttoi hänet jalkeille ja hän nousi. Kun Jeesus sitten oli mennyt sisään ja vain opetuslapset olivat paikalla, nämä kysyivät häneltä, miksi me emme kyenneet ajamaan sitä henkeä pojasta? Jeesus vastasi, tätä lajia ei saa lähtemään muulla kuin rukouksella. Jos sinä jotakin voit, niin armahda meitä ja auta meitä, isä sanoo. Tähän Jeesus vastaa, jos voit, sanot. Kaikki on mahdollista sille, joka uskoo. Isä käsitti Jeesuksen sanojen vakavuuden ja huudahti hädässään. Minä uskon, auta minua epäuskossani. Tämä evankeliumikertomuksen kohta on tyypillinen esimerkki epäilevästä uskosta. Epäilys käy kahteen suuntaan. Osittain se kohdistuu Jumalaan ja osittain uskoon. Mies sanoo aivan tunteensa mukaisesti Jeesukselle, jos sinä jotakin voit. Hän ei ole siis aivan varma siitä, että Jeesus voisi auttaa. Tai Jeesus asettaa tätä epäilystä vastaan kärkevät sanansa uskosta. Jos voit. Kaikki on mahdollista sille, joka uskoo. Silloin tuo mies ihan lysähtää kokoon. Hän tuntee Jeesuksen sanat tosiksi, mutta tuntee myös horjuvan uskonsa. Sinä hetkenä hänellä on kysymys elämästä ja kuolemasta. Niinpä hänellä ei ole muuta mahdollisuutta kuin sanoa suoraan, että hänen sydämensä taistelee uskon ja epäilyksen vaiheilla. Minä uskon, auta epäuskoani. Tuo isä käyttää sanaa epäusko. Hän pitää itse epäilystään epäuskona. Ja juuri sellainen on kuitenkin aina vilpitön usko. Se arvostelee itseään kovaa ja usein ilman armoa. Mutta kuinka Jeesus puolestaan arvostelee hänen epäilevää ja horjuvaa tilaansa? Jeesuksen silmissä se oli uskoa. Jos isän epäilys olisi ollut todellista epäuskoa, tuskin Jeesus olisi tehnyt ihmeen ja parantanut tuon pojan. Mutta mistä johtuu, että heikko ja horjuva ja epäileväkin usko tulee kuulluksi? Epäilevinäkin me saamme kertoa Jeesukselle rukouksessa asiamme ja hätämme ja sen, kuinka täynnä epäilystä uskomme toisinaan on. Rukousten kuuleminen ei ole meidän tunteidemme tai ajatustemme varassa. Sitä se ei ole ennen rukousta, ei rukoillessamme eikä sen jälkeenkään. Tuon hädissään olevan isän tunteet olivat varmasti aivan sekaisin. Koko asiahan näytti hänestä melko epätoivoiselta. Opetuslapset eivät olleet kyenneet auttamaan. Ja Jeesus kyllä tuli paikalle, mutta puhui melko kovia sanoja uskosta. Varmaankin isä koki purettua hätänsä Jeesukselle, että kaikki ovet sulkeutuivat häneltä. Eivätkä hänen ajatuksensa olleet ehkä paljoakaan mieltä ylentävämpiä kuin hänen tunteensa. Hän tunsi sisimmässään häälyvänsä uskon ja epäuskon vaiheilla. Mekin häilymme usein uskon ja epäilyksen vaiheilla. Silloin me voimme tehdä niin kuin tuo mies, joka tuli Jeesuksen luo. Voimme aluksi kertoa Jeesukselle epäilyksestämme ja heikosta uskostamme.
Silloin meidän ei tarvitse pakottaa itseämme uskomaan, eikä karkottaa epäilystä sydämestämme. Kumpikin on yhtä turhaa. Tai joskus kaipaa vielä varmistuksen varmistusta ja epäilen vaikka jotain tiedänkin. Tästä esimerkkinä on juhannuksena juhlittava Johannes Kastaja Luukkaan evankeliumissa. Johannes Kastaja kutsui kaksi opetuslastaan luokseen ja lähetti heidät kysymään Herralta. Oletko sinä se, jonka on määrä tulla, vai pitääkö meidän odottaa jotakuta muuta? Miehet tulivat Jeesuksen luo ja sanoivat, Johannes Kastaja lähetti meidät kysymään sinulta. Oletko sinä se, jonka on määrä tulla, vai pitääkö meidän odottaa jotakuta muuta? Jeesus oli silloin juuri parantanut monien taudit ja vaivat, karkottanut pahoja henkiä ja antanut monelle sokealle näön. Niinpä hän vastasi, menkää ja kertokaa Johannekselle, mitä olette nähneet ja kuulleet. Sokeat saavat näkönsä ja rammat kävelevät. Spitaaliset puhdistuvat ja kuurot kuulevat. Kuolleet herätetään henkiin ja köyhille julistetaan ilosanomaa. Autua se, joka ei minua torju. Oletko sinä se, jonka on määrä tulla, vai pitääkö meidän odottaa jotakuta muuta? Nämä sanat pitävät sisällään epäilyn. Ja ne kysyi mies, joka kastoi itse Jeesuksen ja todisti Pyhän Hengen laskeutumista hänen ylleen. Ja silti hän epäili. Johannes Kastaja oli saanut uskolleen vahvemman vakuuden kuin yksikään muu. Hän käytännössä tiesi, kuka Jeesus oli. Ja kuitenkin omassa ahdistuksessaan, omat ajatukset seuranaan, epäily syttyi hänenkin mieleensä. Siksi Johannes lähetti opetuslapsia Jeesuksen luo tekemään uudelleen varmistuksen. Oliko Jeesus varmasti Messias? Ja kun Jeesus sitten lähetti opetuslapset takaisin, hän ei lähettänyt heitä epäilysten saattelemana, vaan hän kutsui Johanneksen opetuslapset katsomaan, kun hän teki ihmeitä. Sitten Jeesus sanoi heille, menkää ja kertokaa Johannekselle, mitä olette nähneet ja kuulleet. Sokeat saavat näkönsä ja rammat kävelevät. Spitaaliset puhdistuvat ja kuurot kuulevat. Kuolleet herätetään henkiin ja köyhille julistetaan ilosanomaa. Autua se, joka ei minua torju. Johanneksen usko tarvitsi vielä varmistuksen varmistuksen. Eikä Jeesus paheksunut tätä. Varmistuksen siitä, että me voimme luottaa korkeampaa voimaa, joka tulee lukkojenkin läpi. Rukous on näkymätön yhteys Jumalan ja ihmisen välillä. Jeesuksen luo me voimme tulla missä asiassa tahansa, eikä meidän tarvitse antaa epäilyn ja vähäisen uskon pelot. Kerromme vain Jeesukselle siitä heikostakin uskostamme. Silloin me päästämme hänet hätäämme ja hän tarttuu asiaan ja täyttää pyyntömme omalla tavallaan ja omalla ajallaan. Ja miten hän sen täyttää? Sen paljastaa tulevaisuus ja todellisuus. Minun Herran ja Jumalani, minä uskon. Auta minua epäilyssäni ja epäuskossani. Tämä luento päättää sanan suvipäiväprosessin Hollolan osalta. Kiitos suvipäivistä, jotka saimme täällä Hollolassa yhdessä viettää. Siunausta sinun kesääsi. Sinun edessäsi painamme päämme. Tuomme elämämme eteesi sun. Sinun rakkautesi varaan nyt jäämme. Olet armahtanut kadotetun.
ihmeellisen ristisi juuren. Tuomme sydämemme sirpaletkin, saamme turvautua syylisi suureen. Sinä levätä saa syntisinkin, meitä kuljeta tahtosi tiellä. Vaikka outo on joskus se tie, loista armosi valoa siellä. Minne täältä se ikinä vie, kulje kanssamme aamusta iltaan. Anna yöuni levollinen, ehku lämpöä kaipaavan rintaan. Sinne rauhasi lahjoittain, sinä suuri sekä salattu Herra. Emme tunne vielä kasvojasi, olet johdattanut rakkaudella, tuonut sydämiimme valoasi. Silti paljoakaan ymmärrä emme, yhä etsimme ja epäilemme. Siksi hiljainen on rukouksemme, tule tueksi ja turvaksemme. Meitä kuljeta tahtosi tiellä, vaikka outo on joskus se tie. Loista armosi valoa siellä, minne täältä se ikinä vie. Kulje kanssamme aamusta iltaan, anna yöuni levollinen. Ehku lämpöä kaipaavan rintaan, sinne rauhasi lahjoittain.